Kiitos. Tervehdys kaikille ja tervetuloa Arabian kuntavaalipaneeliin. Ja seuraavassa kaikki ehdokkaat voi esitellä itsensä ja kertoa samalla, miten pääasiassa Helsingissä liikutte. Voidaan aloittaa sieltä. Teillä on itse asiassa 2 mikkiä per niin kuin siitä. Ja jaatte 2 mikkiä aina 2 henkilön väleitä. Sitten voi aloittaa siitä, että miten liikut pääasiassa Helsingissä. Voit ehdotella vaikka puolen minuuttia, esitellä itsesi. No niin, olen Risto Rautava ja tuosta Hakaniemestä tulen ja miten liikun? No liikun kävellen hyvin paljon. Tulin kaupunkiympäristölautakunnan kokouksesta kävellen, niin kuin huomataan vieläkin. Eli se on pääliikkumismuoto kaupungissa tietysti, kuten monilla muillakin. Ja sitten käytän paljon täällä kaupungissa joukkoliikennettä ja silloin kun menen mökille lähelle Venäjän rajaa, niin silloin käytetään omaa autoa. Ja sitten, oliko nyt tarkoitus, että kerrotaan myös muuta itsestään, mitä tekee? No voi ihan nopeasti, mutta sitten otetaan nopeasti sitten esittelyt vielä tässä. Eli olen kaupunkiympäristölautakunnassa varapuheenjohtajana, edustan siis kokoomusta ja sen lisäksi toinen merkittävä tehtävä kaupunginvaltuutetun lisäksi olen HUSin hallituksen puheenjohtaja, joka onkin aikamoinen homma ollut näissä viimeisen parin vuoden aikana. Jes, kiitos. Seuraava. Okei, hei, mä oon Mia Havereen. Mä oon tuolla Kulosaaressa, asun Loviisasta kotoisin, nykyään helsinkiläinen. Liikun kävellen, pyörällä, ratikalla, metrolla ja joskus autolla, jos on pakko, mutta en keskustassa. Mä oon näyttelijä, laulaja, musiikintekijä, terapeutti ja ruotsinkielisen Marttaliiton, eli Marttaförbundetin puheenjohtaja. Ja joo, oliko se siinä? Ei sen enempää. Se oli hyvä, kiitos. Moikka, mä oon Johanna Nuorteva, oon kaupunginvaltuutettu ja erityisopettaja yläasteella Helsingissä. Asustan tässä Toukolassa. Lapset on 2 vielä tuolla Arabian peruskoulussa ja 1 on siirtynyt lukion puolelle. Olen tällä hetkellä kaupunginvaltuuston lisäksi tuolla sosiaali- ja terveyslautakunnassa, tai sosiaali-, terveys- ja pelastusasiat kuuluu tähän myös. Ja liikun Helsingissä töihin tämmöinen bussi-metro-kombo, koska se on paljon nopeampi ja muuten sitten milloin milläkin fillarilla ja nyt uutena rakkautena sähköpyörä. Jes, kiitos. Joo, moi kaikille, mä oon Maiki Velä. Mä oon täältä Arabian rannasta kotoisin ja oon Vasemmistoliiton kansanedustaja ja kaupunginvaltuutettu molemmissa nyt toista kautta. Ja olen ympäristöaktivisti ja kansalaisjärjestö taustainen henkilö, eli olen tehnyt mun työurani ja vapaaehtoisurani lainausmerkeissä niin ennen kaikkea niin kuin ympäristöliikkeen puolella. Olin esimerkiksi Animalian toiminnanjohtaja ennen eduskuntaa ja Greenpeacellä 7 vuotta. Mutta mä liikun pääsääntöisesti polkupyörällä. Mä oon tänä talvena 1 kerran jättänyt polkupyörän kotiin, eli mä oon myös tällainen talvipyöräilijä ja menen eduskuntaan aina pyörällä. Yes. Mutta totta kai myös muilla välineillä sitten kuljetaan, mutta selkeästi eniten pyörällä. Kiitos. Moi, tähän ei ollut päällä. Niin moi, mä oon Sami Kuusela. Mä oon aikaisemmin asunut tuossa Viikinrannassa vanhan Kaupunginkosken ihan siinä vieressä Kalastajapolulla. Nyt asutaan Oulun kylässä. Mä oon yrittäjä, sosiaalidemokraatti, joka on jännittävä yhdistelmä. Ja mä oon Riston kanssa kaupunkiympäristölautakunnassa. Siellä mietiskellään kovasti näitä. Ja aika hyvässä yhteisymmärryksessä toisinaan, siis niin kuin näitä, miten Helsingissä esimerkiksi myös liikutaan. Ja mun kanta on ehkä enemmän sellainen joukkoliikennepainotteinen suhteessa joihinkin muihin. Ja mä kuljen itse aika paljon fillarilla joukkoliikenteellä ja sellaisella yksipyöräisellä one-wheelillä, sellaisella sähköskeitillä, joka on hyvin vaarallinen. Ja mä mietin, että haluanko mä enää tänä kesänä sit vaarantaa itteeni sen kanssa. Jes, kiitos. Hyvää iltaa kaikille. Mun nimi on Teemu Makunen ja ikä on 25 vuotta. Valmistun tässä just ammattikorkeakoulusta oikeustradenomiksi, työskentelen lakiasiaintoimistossa. Politiikassa on ollut vasta nyt 2 vuotta mukana ja ensimmäistä kertaa ehdokkaana. Liikun
pääasiassa, no riippuu vähän minne menee ja millä tarkoituksella, että omalla autolla, ratikalla, bussilla, metrolla, kävellen ja niin edespäin. Ja tosiaan perussuomalaiset ehdokas, jos ei se tullut tässä ilmi. Jes, hei, kiitos kaikille. Nyt aloitetaan toi semmoinen lyhyt kysymys. Siellä on lippulappu, siinä on onko siinä keltaista ja vähän niin kuin punaisen näköistä pinkkiä ja sitten vihreä, eli niin kuin liikennevalot. Keltainen on vähän että voi olla vähän kumpaakin mieltä, mutta sillä välillä, mutta kyllä ei. Että tuossa tietenkin toivotaan, että vähän, no joo. Ensimmäinen kysymys, tämmöisiä väitelauseet vähän, että rakentaako nyt Helsinkiä tarpeeksi nopeasti, että kyllä vai ei, että onko vähän niin kuin riittävä se tahti? Että se ei teidän mielestä rakentaako nyt tarpeeksi nopeasti laajeneeko, meneekö eteenpäin? Vai pitäisikö vähän niin kuin... Ai tällä hetkellä? Liikaa. Tällä hetkellä? Joo. Jes, eli punainen oli ei, että se tuli Samilla ja Ristolla tuli ei ja muulla taisi tulisi muilla vihreä. Jes, eli muille mielestä rakentaa vähän niin kuin liikaa, eikö niin? Hyvä. Ja tuossa on tommonen väitelause, kun on paljon puhetta aina pääkaupunkiseudun kunnista, että pitäisikö koko Helsinki, Espoo, Vantaa, pitäisikö semmoinen suuri Helsinki, pääkaupunkiseutu pitäisi yhdistää pitemmältä ja lyhyemmällä tähtäimellä yhdeksi isoksi suurkunnaksi. Eli rajat kiinni. Joo. Eli tulkitsiko oikein, että kukaan ei halunnut mitään Suur-Helsinkiä tänne sitten? Ilmeisesti. Ei mitään vantaalaisia. Joo, ja sitten kolmas kysymys on paljon ajankohtainen, tai no en mä tiedä onko se ajankohtainen, mutta aina silloin tällöin aina kirjoitellaan lehdisesti ja ties missä että Helsingin pitää ottaa käyttöön tietullit, kuten ruuhkamaksut, vaikka koko... Okei, että siellä tuli eli ei, 3 ei, RKP, perussuomalaiset ja kokoomus tuli ei, ja lopulta tuli sitten maille tuli selvästi niin kuin, hetken vihreä, se oli kyllä, ja keltainen tuli niin kuin ei ottanutkaan, vaan epävarma. Sekä ehkä, mutta... Plus, että mä luulin ottavani vihreällä lappu. Joo, ne on aika paljon samannäköisiä värejä ne sävyt, että voi mennä hyvin sekaisin helposti. Joo, ja tuossa oli yksi vannuksiin liittyvä kysymys. Pitääkö Helsingin pitää lisätä merkittävästi lisää rahaa vanhustenhoitoon? Siis tämä on varsin suuri oma lehmä ojassa kysymys. Joo. Mä oikein tiedä, miten Helsinki voisi lisätä, kun ne tulee valtiolta. Niin, voi sitä satsata monella tapaa. Satsata, voisi satsata jotenkin. Se voi, joo. Niin, no semmoinen. Että se voi käsittää niin, mutta joo. Okei, ja sitten vielä yksi, tuossa on tämmöinen mietteen, niin kun puhutaan paljon, niin kun Helsingin keskintä näivettyy sun muuta, niin onko Helsingin keskusta elävöitetään nyt väärällä tavalla, eli kaikki mitä tehdään poliittisen päätöksen, onko se välttämättä kaikki niin kuin ihan ok, että sitten Eli jos on sitä mieltä, että elävöitetään hyvällä tavalla, niin tarkoittaa sitä, että sitten otetaan se huomioon sitten, että punasta. Onko nykyinen suunta niin kuin oikea? Ajatellaan sitten, jos vaikka... Onko nyt... Mihin sä viittaat nykyisellä suunnalla? Siis sitä voitte itse, niin elävätäänkö niin kuin... Sä voit itse sen ajatella, onko se oikein vai väärin? Että tekisitkö samalla tavalla kuin nyt vai jollakin toisella tavalla? Yes. Että oli vain väitelause. Enemmän pitää tehdä. Joo, all right. Hyvä, ja sitten nyt on ensimmäinen teema, kohta oli yleisökysymys, mutta Anders voi vetää ensimmäinen teema, se on kaupunki. Ei mennä teemoja mukaan, mutta ainakin vähän sinne päin. Se voi aloittaa sitten. Joo, no tavallaan mä palaan yhteen asiaan, mikä tässä nyt oli jo, mutta kun koko ajan tavoitellaan Helsingin asukasmäärien kasvua, niin onko se kasvu sinänsä järkevänä tavoitteena? Ja miten olisi tärkeää sitten ottaa huomioon? Ja nyt mä pyydän lyhyitä nootteja niin kuin tuosta alkaen. Voi vaikka minuutin tai joku tommoinen.
Helsinki halutaan muuttaa ja se on hieno homma Helsingin kannalta. Se takaa sen, että me katsotaan myös tulevaisuudessa siihen, että se pysyy elävänä ja vetovoimaisena ja elinvoimaisena ennen kaikkea. Ja sen takia näen sen asukaskasvun positiivisena puolena. Joo, näen myöskin, että pitää uskaltaa kasvaa oikealla tavalla ja lisää työvoimaa tarvitaan täällä niin kuin kaikkialla muuallakin. Eli kyllä saa kasvaa sillä tavalla. Ja mä haluan vain sanoa, että mä oon sitoutumaton RKP:lle, jos se nyt on kellekään yhtään tärkeä asia, mutta ehkä se on tietylle RKP-läiselle ja minulle tärkeä asia sanoa. Helsinki ei sinänsä tavoittele kasvua, vaikka sitä usein mediassa näin nostetaan. Helsinki automaattisesti kasvaa, koska tänne muuttaa opiskelijoita, tänne muuttaa ihmisiä töihin muualta ja sitten täällä syntyy ihmisiä ja edelliset ei muuta pois, mikä tarkoittaa sitä, että meillä kasvaa kaupungin väkiluku, tehtiin me mitä päätöksiä hyvänsä ja totta kai meidän täytyy rakentaa myös niin, että täältä ei tarvitse muuttaa pois siinä vaiheessa, kun on esimerkiksi muuttamassa nuori omilleen lapsuuden kodista. Joo, mä sanoisin kanssa, että Helsingin kasvu on tosi asia, jota riippumatta siitä, että onko sitä tavoiteltu tai ei, niin se on asia, jota voidaan aika helposti ennustaa lähivuosinakin ja tuleville vuosille. Mutta sitten se, mitä poliitikkojen pitää tehdä, on se, että katsotaan, että miten se kasvu olisi mahdollisimman kestävää. Ja tätä tehdään esimerkiksi linjaamalla siitä, että minne rakennetaan, minne ei rakenneta, mikä on liian tiivistä kaupunkia, mitkä taas on niitä luontoalueita, jotka halutaan kokonaan säästää. Ja tämä on sitten sitä tavallaan kasvunhallintaa esimerkiksi niin kuin rakentamisen puolella, jota on tosi tärkeää, että poliitikot tekee. Helsinki kasvanut viimeiset 2 vuotta yli 10 000 asukasta vuodessa ja se on aikamoinen tahti. Ja me ollaan nyt viimeiset 2 vuotta jääty myös jälkeen siinä rakentamisen määrässä ja mä huomasin, että minä ja Risto, jotka lusitaan siellä joka viikko siellä kaupunginympäristölautakunnassa ja luetaan sitä materiaalia ja muuta ja niin kuin seurataan sitä asiaa, niin se on aika hankala yhtälö siinä vaiheessa, että ei saisi niin kuin rakentaa tai ei saisi mennä esimerkiksi yhtään luontoa. Totta kai se luonto pitää ottaa kaikissa päätöksissä entistä enemmän huomioon, mutta meidän pitää olla vastuussa myös siitä, että me rakennetaan tänne riittävästi, jotta meidän asuntojen hinnat ei nouse. Koska sitten jos täällä nousee asuntojen hinnat ihan hulluna, nyt on tietysti poikkeustilanne, niin se johtaa sitten siihen, että täällä ei voi keskituloiset oikein asua tai pienituloiset. Me tarvitaan tänne sitä asumista ja niin, se on vaan niin ikään kuin fakta. No siis onhan se totta, että Helsinkiin muutetaan ja Helsingin väkiluku kasvaa, mutta mä nostaisin esiin myös sen, että Helsingistä myös aika paljon muutetaan pois ja se kehityskulku on vähän semmoinen, että erityisesti hyvätuloiset ja perheelliset muuttaa kehyskuntiin monista syistä ja vieraskielisten määrä on lisääntynyt ja myös tuetun asumisen määrä. Ja sanoisin tähän kasvuun sen, että mitä enemmän rakennetaan, niin se ei kyllä laske asumisen hintaa johtuen siitä, että sijainti, me ollaan pääkaupunki ja sitten meillä on asumistukijärjestelmä, joka pitää yllä korkeita vuokria. Ja tietysti se on inhimillistä, että sitä tarvitaan, monet tarvii sitä, mutta tosiasia on se, että se kyllä valuu sinne vuokriin. Että mun mielestä Helsinki kasvaa tällä hetkellä liian nopeasti ja liian väärällä tavalla. Kiitos. Ja nyt mä heitän heti tähän perään kysymyksen, joka on menee vähän niin kuin detaljipuolelle. Mitä mieltä olet HSL:n lippujärjestelmästä? Ja nyt ehdotan, että aloitetaan tuosta päästä. Hinnoittelut ja muuten ylipäätänsä koko HSL ja näitä mitä kehitetään. Koko HSL ei tarvitse ruveta. Okay. No kyllähän HSL on tosi tärkeä ja moni sitä käyttää ja siellä tietysti lippujen hinnat on se avainasia. Kyllä mä sanoisin, että myös tähän rakentamisvimmaan liittyy se, että mitä enemmän rakennetaan näitä raitioreittejä, niin kyllähän se sinne lippujen hintoihin sitten valuu. Tämänkin vuoden alussa, niin oliko se nyt prosentin vai kuinka paljon ne lippujen hinnat nouset, se sitten tekee vähän tyhjäksen vaikka eläkeläisten tai opiskelijoiden lippujen hintojen alennuksen, koska ne koko aika sitten nousee, eli vähemmän ratikkatauolle.
Joo, no mä rakastan ratikoita, varsinkin pikaratikoita, ja mä oon todella fiiliksissä siitä, että Helsingin raideverkosto kolminkertaistuu, jos lasketaan toi ratikka 15 tässä lähimpien 10 vuoden aikana. Ja sitten mutta tuohon HSL-lippusysteemiin, niin siellä on jollain lailla se käytettävyyssuunnittelu on kyllä jotenkin erittäin onnetonta. Melkein kaikki tällaiset uudistukset, mä oon itse tehnyt ATK:ta pienen ikäni, se tuntuu jotenkin, että se on ihan tosi huonoja kaikki aina ja huonosti viestittyjä sotkusta. Ja lippuhintoja pitää laskea ihan selkeästi, se on reiluutta ja se kannattaa tehdä kuntaosuutta nostamalla. Joo, siis joukkoliikenne on tosi tärkeä osa meidän ilmastotyötä. Se on tärkeä osa viihtyisää kaupunkia, koska Helsinki on sellainen kaupunki, että ei yksinkertaisesti mahdu siihen, että kaikki kotitaloudet ajaisi täällä autoilla, eikä suurimmalla osalla helsinkiläisistä kotitalouksista edes ole autoa. Niin se on tosi tärkeää, mutta näihin lippujen hintoihin. Me ollaan pitkään vasemmistossa haluttu laskea lippujen hintoja, koska ne on monesti monelle ihmiselle kalliit, ja nythän niitä on nostettu useampaan kertaan. Viimeisin nosto tehtiin hallituspuolueiden johdosta, kun arvonlisäveroa korotettiin, ja sehän meni sitten suoraan lippujen hintoihin. Mutta valitettavasti ollaan usein jääty yksin näissä esityksissä. Mutta muitakin kehityskohteita on. Esimerkiksi tämä yhden vyöhykkeen lippu pitäisi olla. Meillä pitäisi olla opiskelija-alennukset 50% ja näitä. Ja niin tavallaan se kokonaishinta, mutta sitten lisäksi myös näitä muita lippuihin tai tähän lippujärjestelmään liittyviä kehityskohteita. Kiitos monesta samaa mieltä Main kanssa. Mä en lähde niitä toistamaan, mutta lippujen hinnoittelussa meillä on ehkä se, että meiltä myös puuttuu monenlaiset sellaiset mallit, mitä monissa Euroopan maissa on perhelippu. Esimerkiksi on yhtenä semmoisena, että saisi lapsiperheet liikuttua edullisemmin. Tein nyt tässä vielä valtuustossa aloitteen myös siitä, että 7-19-vuotiaat kokeiltaisiin sitä, että matkustus olisi ilmasta nyt, kun Helsinki teki päätöksen siitä, että kulttuuripalvelut ja maa-uimalat on tänä vuonna ilmaisia, mutta se voi olla, että en tiedä, kerätäänkö sitä käsitellä tässä nyt ennen kesää. Että ehdotukseni oli, että kokeiltaisiin kesän ajan sitä nuorten maksuttomuutta. Yksi HSL:n haaste on myös se, että nyt kun meillä on tullut runkoverkkoja, niin monet suorat reitit on vähentynyt. Että meillä on aika paljon vaihdollisen liikenteen varassa, mikä monilla vaikeuttaa liikkumista iäkkäillä. Ja mun mielestä tärkeä periaate on myös se, että esimerkiksi terveysasemalle pitäisi päästä aina yhdellä linjalla ilman vaihtoja. Matka-ajasta sanon silti vielä äkkiä, että monesti meillä arvioidaan linjojen tarvetta matka-ajalla niin, että se kulkuneuvo menee päättäriltä päättärille, mutta siihen ei oteta kävelyjä huomioon, jolloin meillä itse asiassa pysäkkivälit on myös harventunut, mikä on tietyillä alueilla sit vähentänyt myös liikkumista. Joo, komppaan paljon tätä, mitä te sanotte, ja ehkä koska olen uusi, niin uskallan heittää tämmöisen, että mitä jos ehkä tätä on monta kertaa jo mietitty ja väsätty, mutta pilottiprojekti, missä kokeiltaisiin, että olisi ilmainen kokonaan tämä HSL, ja mihin se johtaisi ja miten sitä kustantaisi, en osaa sanoa heti, mutta mun mielestä pitäisi ehkä miettiä, että onko se yksi vaihtoehto tähän ympäristöpositiiviseen kehitykseen. Ensinnäkin niin kaupungin pitää olla semmoinen, että täällä pitää pystyä liikkumaan erilaisilla kulkuvuoroilla. Sitten tästä hinnoittelusta sen verran, että kuka sen hinnan ei ole ilmaisia matkoja olemassa, vaan silloin se maksetaan meidän veronmaksajien rahoista, ja silloin se tarkoittaa, että meidän veroprosenttia pitää nostaa. Meidän mielestä yksi Helsingin kaupungin kilpailukeino on se, että veroprosentti pysyy alhaisena. Sen sijaan olen samaa mieltä, että tämmöiset esimerkiksi yhden vyöhykkeen liput, ja näitähän nyt myös kokeillaan, on 10 minuutin lippuja tällaiset tulossa, ja se on ihan hyvä. Ja lisäksi mä sanoisin, että HSL on kokonaisuutenaan hyvin hoidettu. En ole nyt enää HSL:n hallituksen puheenjohtaja, mutta olen ollut siellä, ja nyt kun katsoo tällä hetkellä, niin siellä tehdään paljon hyvää. Vaalikoneissa oli kysymyksenä se, että pitääkö syrjäseudulle järjestää joukkoliikennettä, ja täällä pohdin, että mikä on Helsingissä syrjäseutua, ja tulin siihen tulokseen, että se on Landpuu, Östersundom ja Karhusaari, ja sieltäkin on joukkoliikenne järjestetty. Eli näillä eväillä en lähtisi kuitenkaan, koska tällä hetkelläkin veronmaksajat tukee sitä joukkoliikennettä, puolet HSL:n kustannuksia, yli puolet tällä hetkellä tulee reippaasti niin veronmaksajien pussista myös Helsingissä.
Jes, kiitos. Hei, tuohon voisi vielä yhden semmoisen peukkukysymyksen laittaa. Voit laittaa ylös tai alas, kun mennään monen suurempaan kaupunkiin, Lontoon, no ehkä Tukholmakin on vähän suurempi. Niin siellä jos menet metroon, niin siellä on kaikkia portteja ja muuta, ja sinne ei pääse. Helsingissähän pääsee aika helposti, meet sinne vaan, ja bussissa kun näytät lippua, niin sittenhän sä et voi leimata, jos on kännykkälippu muuta, niin pitäisikö Helsingissäkin olla tuommoinen porttisysteemi, kuten vaikka kyllä vai ei? Että onko, ei? Joo. No ihan tosi nopea, 15 sekuntia. Ne ei toimi myöskään isoissa kaupungeissa, siellä hypitään niiden porttien yli ja meillä on erittäin tehokas lipuntarkastustoiminta tällä hetkellä. Se on 15 sekuntia semmoinen nopea. Jos haluaa sanoa, niin voi sanoa. Ehkä hidastaa myös sitä liikkumista monessa. Ja... Joo. Sähän kannatit niitä. No miksi sä kannattaisit niitä? Ei ole pakko sanoa, joo. Hei, seuraavana tulee toi... Haluatko sanoa, joo? Joo, mä kirjoitinkin tästä blogia itse asiassa tuonne Uuteen Suomeen, kannattaa käydä katsomassa. Mutta joo, kyllä mä kannatan tätä, että pitäisi ottaa, se vähentäisi monia järjestyshäiriöitä, lisäisi turvallisuutta, metroasemien viihtyisyyttä ja niin edespäin. Ja sitten myöskin vähentäisi näitä lipun tarkastajien tarvetta, eli automatisaatio on kuitenkin tulevaisuutta. Jes, ei tainnut olla muuta. Mutta hyvä, sitten seuraavaksi meillä on yleisökysymys, se liittyy tuohon vanhan kaupungin Viikin suunnitelmiin. Saara Peisa voisi tulla esittää sen tänne. Tuu vaan tänne ja saattaa olla ainakin tämä yksi kysymys, katsotaan onko myöhemmin lisää aikaa, mutta liittyen vanhan kaupungin Viikin suunnitelmiin. Yes. Moikka. Joo, mun nimi on Saara Peisa. Mä oon siis alueen asukas ja mun kysymys liittyy tuohon Viikinrannanlahden väylän osayleiskaavaan. Ja pahoittelen nyt vähän pitkähköä alustusta. Mä oletan, että yleisössä ehkä kaikki ei ole ehtinyt perehtyä tähän kaavaan. Itsekin perehdyin vasta äskettäin. Eli meillä monilla alueen asukkailla ja vierailijoilla on herännyt huolta tämän osayleiskaavan vaikutuksista ympäristöön. Me ollaan huomattu, että tämän alueen virkistyskäyttö on lisääntynyt jo viime vuosinakin tosi paljon. Ja se näkyy meille asukkaille esimerkiksi ympäristön kulumisena ja roskaamisen lisääntymisenä. Ja tässä Viikinrannanlahden väylän osayleiskaavassa on suunniteltu rakentamista tosi lähellä luonnonsuojelualuetta ja muita ympäristön monimuotoisuudelle tärkeitä alueita. Mä nostan nyt esimerkiksi tuon Pornaistenniemen niityn tuossa vanhan kaupungin kosken vieressä. Eli tässä osayleiskaavassa siihen niitylle on kaavoitettu päiväkoti ja mainitaan myös mahdollisuus muille julkisille palveluille myöhemmin. Tämä kyseinen niitty toimii tärkeänä puskurivyöhykkeenä sen Pornaistenniemen Tervaleppä-luhdan edustalla. Ja tämä niitty itsessään on osa sellaista tärkeää siis matelia- ja sammakkoeläinaluetta, jollaisena se on nostettu niin kuin tärkeydessään arvoluokkaan 1. Ja tämä niitty rajautuu yhdeltä sivultaan Liito-oravan ydinalueeseen ja kaikilta muilta sivuiltaan Natura-alueeseen. Ja jos mietitään sitä tulevaa suunniteltua rakentamista, niin päiväkoti vaatisi esimerkiksi jätehuoltoa, monia muitakin kuljetuksia päiväkotiin, esimerkiksi ihan vain perheiden autoilla liikkumista, joka tarkoittaisi sitä, että tarvitaan tie- ja parkkipaikkoja. Sitten varmaankin yleisvalaistus tässä kohteessa lisääntyisi ja valosaaste kohdistuisi myös sinne rakentamattomalle alueelle. Ja tosiaan myös liikenne lisääntyisi. Ja nyt kun tässä osayleiskaavan selostuksessa todetaan lainaus, että suunnittelussa on kiinnitetty erityistä huomiota suojelupäätösten perusteena olevien luontoarvojen säilyttämiseen, lainaus päättyy, niin kysymykset, eli miten kaupunki aikoo konkreettisesti turvata nämä luontoarvot, kun asutus, palvelut ja lisääntyvä virkistyskäyttö kohdistuu suoraan siihen suojelualueiden reunaan? Ja voiko tähän osayleiskaavaan vielä vaikuttaa ja mitä ajattelette siitä kaavasta ja tästä asukkaiden huolesta? Kiitos. Yes, kiitos. Ja sitten voi aloittaa, vaikka oliko Mai vuoro vai Johanna vuoro aloittaa. No joo. No kiitoksia kysymyksestä. Tässä kaavassa, niin kuin nostit esille, niin on useita haastavia kohtia. Jonkun verran toki niin kuin mahtuu rakentamista siihen Lahdentien
varteen, mutta esimerkiksi tämä niittyalueen päiväkoti on semmoinen, mitä meidän ryhmässä myös, vihreässä valtuustoryhmässä tällä hetkellä on keskusteltu, että se pala olisi hyvä jättää tästä pois. Se, mikä mua huolestuttaa, on myös, että tässä tulee rakentamista tosi lähelle Natura-alueita. Osassa suojavyöhyke on jätetty aivan liian pieneksi, sitä pitäisi laajentaa. Myös sitten tässä esimerkiksi nämä Annalan kallioiden ja puistojen ympäristö on semmoinen, mikä täytyisi jättää rauhaan ja myös tähän puuttuvaan pätkään, mikä tuossa on, niin rakentaa melumuuri. Et siinä on Toukolan kohdalla ja Vanhan kaupungin kohdalla, mutta sitten osasta puuttuu. Et se on semmoinen rauhoitettava alue. Siihenkin on suunnitteilla nyt muutama talo. Tämä on tietenkin semmoinen, mistä varmasti niin kuin keskustelua riittäisi pitkään, mutta myös sit tässä suunnitelmassa ne korkeimmille kallioille, mä en muista ihan tarkkaan, niin ne herätti mulla kyllä huolta myös se kallioille rakentaminen. Yes, kiitos. Joo, hei, kiitos ensinnäkin sun puheenvuorosta. Se oli tosi informatiivinen ja tärkeä. Ja mä ajattelen, että just tällä tavalla kaavoja pitäisi tehdä, että ihmiset, jotka asuu jollain alueella, niin saa aidosti vaikutettua niihin ja saa äänensä kuuluviin. Itsekin tosiaan olen tämän alueen asukas, että aihe on silleenkin läheinen. Mä oon lukenut nämä kaikki ympäristöjärjestöjen lausunnot ja mielipiteet tästä alueesta ja pidän niitä aika suuressa painoarvossa, koska itselleni nämä luontoarvot on tosi tärkeä asia siis kaikilla alueilla, toki tällä alueella myös, mutta niin kuin ylipäätään. Ja me ei olla tätä nyt tässä viimeisimmässä vaiheessa käsitelty vielä ryhmässä, mutta mä uskon, että tai niin kuin vähän niin kuin mun mielestä Johanna kanssa puhui tässä oikein hyvin, että niin kun tavallaan tässä on kyse osittain myös teollisuusalueesta, ja mun käsitys on se, että tavallaan sitä kaikkea siinä kaavassa ei vastusteta, ja ei vastusteta sitä, että rakennetaan asunto- ja teollisuusalueelle, mutta sitten on näitä kohtia, missä meidän pitää ehkä niin kuin katsoa, että miten sitä kaavaa voisi vielä parantaa. Ja sen lisäksi esimerkiksi ympäristöjärjestöiltä on mun mielestä tullut hyviä huomioita just näistä suojavyöhykkeistä. Ja ylipäätänsä niin kuin mä ajattelen, että taisi nyt sellainen mallikohde, millä kaupunki voisi todistaa, että miten biodiversiteettikysymykset aidosti otetaan kaavoissa hyvin huomioon, kun tässä on ihan mielettömän, mun mielestä Helsingin paras luontokohde. Yes, kiitos. Sami? Me asuttiin Kalastajapolulla, joka on Viikinrannassa, tuttu paikka. Mun toi poika ja toinen poika on molemmat käynyt Mörrintuvan ja viettänyt siellä luontopäiväkodissa ne kaikki päivänsä ja nukkunut siellä talvellakin. Ja sen takia tämä on niinku tosi tärkeä kaava mulle. Me demarithan tehtiin tästä vastaehdotus, että voitaisiin yrittää löytää sille joku toinen, siis kaupunginympäristölautakunnassa just sille päiväkodille. Mutta sitä nyt niinku kartoitellaan ja sehän ei vielä ole sellaisessa vaiheessa se kaava, että sitä on sinne lukittu siihen niitylle, koska siinä oli esimerkiksi noitten hiihtopaikka. Mutta ylipäätänsä tämä Viikinrannan alue on myös asukkaiden mielestä aika jäsentymätön. Se on silleen, että siellä on niinku, jonkun verran on sitä rakentamista ja jonkun verran, sitten siellä on vähän sitä sun tätä, sitten siellä on yhtäkkiä joku jätelammikko ja joku niinku romualue hyvin lähellä myös niinku mahtavaa luontoa. Niin tämä on aika ideaali paikka kuitenkin tuoda ja rakentaa sitä uutta asutusta, jotta me tarvitaan niille ihmisille, joita 10 000 vuodessa tulee tänne Helsinkiin. Ja jos siinä on lähellä luontoa, hienoa luontoa, ja kuten me tiedetään, niin yleensä siellä esimerkiksi siellä luonnonsuojelualueella liikutaan pitkospuilla tai tällaisilla niin kuin ohjatuilla reiteillä, jolloin se luonto ei niin paljon rasitu siitä. Suojavyöhykkeet tulee tietysti ottaa huomioon, mutta me saatiin myös semmoista palautetta lautakunnassa, että ne on myös otettu siinä huomioon. Hyvä. Kiitos. No mun mielestä tämä just osoittaa sen, että teot ja puheet ei nyt ole kyllä tai ei ole ihan sopusoinnussa, että mä oon äärimmäisen huolestunut tästä kaavoittamisesta ja rakentamista ja että millä vimmalla sitä tehdään ja luontoarvoja poljetaan. Et mun ykkösteema onkin, että tämä lähiluonto, sen säilyttäminen ja järkevää rakentamista, että Malmin lentokenttä yhtenä esimerkkinä, mikä päätettiin tuhota. Itse asun tuolla Haagassa, siellä tämä Riistavuoren metsä, aivan älytöntä rakentamista ja nyt tämä kaavan muutos, niin
en mä oikein ymmärrä, että kenelle ja miksi sinne nyt rakennetaan. Että sitten yleensä asuinalueiden asukkaat vastustaa ja näin, mutta se ei sitten kuitenkaan päätöksenteossa näy. Ja toinen, mikä on tämä niin Kumpulan tämä kaava, mihin nyt kaavoitettiin, että Vasemmistoliitosta taisi tulla ei-ääniä silloin tuolla. Joo, mutta että ja sitten tämä lisärakentaminen, ja se on aika pitkälle perustuu sitten vuokra-asuntoihin, ja sitten vuokrat nousee ja asumistukea tarvitaan, että en kyllä kannata tämmöisiä. Kiitos. Kelle rakennetaan? Helsinkiläisille asukkaille rakennetaan tietysti. Ja sitten tästä mennään tähän Viikinrannan osayleiskaavaa ja muuta, niin voiko siihen vaikuttaa, oli se kysymys. Voi vaikuttaa, se on tällä hetkellä luonnoksena, siinä on vielä pitkä matka ennen kuin se tullaan mahdollisesti hyväksymään, ja aina ollaan Samin kanssa nähty, että kun mennään ehdotusvaiheeseen, niin ja Mainkin kanssa silloin aikoina, niin kun mennään ehdotusvaiheeseen, niin silloin niihin tulee niitä muutoksia ja niitä tarkennetaan. Ja sitten samalla, niin nyt olisi pop haukkua meidän virkakoneistoa ja muuta, mutta mä en haukku, siellä on todella, tehdään ammattitaitoisesti sitä hommaa, ja mun mielestä se on epistä, että ne saa joskus sellaista kuraa niskaa, ettei mitään rajaa. Eli kyllä se toi kaava, niin kokonaan, mutta nämä on vaikeita kysymyksiä, ihan lyhyesti vielä. Jos me tarvitaan liian paljon asukkaita, niin aina joku sanoo, että minne pitää rakentaa, niin se oikea vastaus on, että no se pitää rakentaa jonneen muualle. Jonneen muualle on tämän kaupungin suosituin paikka. Eli sen takia niin pitää etsiä niin tällaisia, jolla on kestäviä ratkaisuja. Myöskään raideratkaisut, niin kuin Samikin sanoi, että hän fanittaa näitä ratikoita täällä ja pikaratikoita. Ei voi rakentaa kalliita yhteyksiä, jos ei sen varrella ole myös käyttäjiä, tai sanotaan voi rakentaa, mutta se on tyhmää ja meidän talous ei missään tapauksessa sitä kestäisi. Eli nämä on semmoista yhteensovittamista monella tavalla monta kertaa, ja kaikkia ei tietysti yksikään päätös tyydytä. Hyvä, kiitos. Kohta, Mä vielä vastaan. Kiitos kysymyksestä, ja mä kuuntelen tässä korva tarkkana, kun te, jotka olette ollut jo mukana tässä matkassa tämän asian kanssa, mitä mielipiteitä. Ja mun mielestä se on loistavaa ensinnäkin, että on mahdollisuutta nostaa esille näitä asioita ja keskustella niistä, ja saa ollakin eri mieltä. Ja totta kai jotkut alueet on toisille rakkaampia ja sitten toisille joku toinen alue. Mutta tietämättä ihan niin kuin kaikki nyt kaikista näistä detaljeista, jotka tässä tulikin esille, niin mun mielestä ainakin se, että otetaan aina huomioon se luonto ja mitä se tarjoaa ja mitä pitää suojella. Otetaan huomioon se, että rakennetaan kestävästi, kestävällä materiaalilla ja ympäristöystävällistä rakennusmateriaalia käyttäen, niin mä ajattelen, että sekin on erittäin tärkeä asia tässä näin. Kiitos. Jes, kiitos. Sitten Teemulla oli lyhyt puheenvuoro ja sitten yksi yleisökysymys vielä. Sitten Johanna voisi sen jälkeen vielä lyhyen kommentin heittää, mutta ainakin katsotaan, mitä meillä on aikaa. Niin, mä olisin sanonut näistä vuokra-asuntojen määristä esimerkiksi, että Vuosaaressahan on tosi paljon, mä en nyt muista sitä lukua, mutta oliko se nyt 500 vai jotain sinne päin, niin tyhjiä vuokra-asuntoja, että todella paljon, että miksi pitää rakentaa lisää. Ja sitten myöskin koko aika tulee palautetta, että nämä uudisrakennukset, ne on äärimmäisen epäkäytännöllisiä yksiöitä, kaksioita ja sinne perheitä muuta. Ja sitten sanoisin vielä sen, että nämä uudisrakennukset, niin meidän mielestä niin me haluttaisiin varjella tätä kaupungin silhuettia, ei tämmöisiä betonilaatikoita, mitkä on sitten 50 vuoden päästä aika rumia. Jes, kiitos. Hei, nyt yleisökysymys tähän väliin. Sitten vielä pari Samia, Johanna ja sitten Sami vielä, se oli ainakin lyhyet kommentit. Mutta joo. Sami Kuuselalle pyytäisin hieman enemmän täsmällisyyttä näissä sun kommenteista niistä Naturan suoja-alueista. Siinä on koulu siinä kaavassa ja sen koulun ja luonnonsuojelualueen välissä on polku. Käytännössä se polku on se suoja-alue ja aita. Se löytyy sieltä selitysosuudesta. Eli siinä ei ole mitään suoja-aluetta. Sitä suoja-alueen leveyttähän ei ole missään laissa määritelty, mutta se pitäisi olla riittävä, kun on kysymys kuitenkin EU-tasoisesta päätöksestä ja Natura-alueesta. Eli siltä osin se kaava ei ole kyllä vielä loppuun mietitty. No, heitä pikainen kommentti.
Joo, olen Milla, moni varmaan tuntee, on Helsinki-opas ja tämä alueen vähän historiaa perehtynyt. Niin itsekin mainitsit, että jätelammikko tuli sieltä ihan sivumenneen sanoen. Siis koko vanhan kaupungin ympäristöhän on teollisuusmaata. Sen historia on teollisuusmaa. Eli onko tämä kaava nyt ottanut huomioon ja mikä se kustannus on, kun todennäköisesti rakennetaan pilaantuneille maille. Eli tämä ei ole mitään, se suoja-alue on siinä sille Natura-alueelle myös siksi, että sieltä niin kun on sitä teollisuushistoriaa maata. Eli se suoja-alue suojaa myös ihmisiä. Eli se ei ole parasta mahdollista rakennusaluetta lainkaan, ottaen vielä huomioon sen, että sitten kun se kulutus lisääntyy alueella, niin mitä se nostaa sieltä esille. Eli erittäin kallista rakentamista tulossa. Okei, voinko mä vastata noihin, kun ne oli vähän niin kuin no mulle? Joo, sillä on niin kuin yritän tiivinä. Sitten tämä olikin yllättävän suosittu kysymys. Tässä oli mulle kohdennettu. Joo, niin mä oon siis ehdottomasti sitä mieltä, että niitä suoja-alueita voi vielä tarkastella. Tämä on sellaisessa vaiheessa tämä kaavoitusprosessi, että ihan varmasti voidaan niitä katsoa. Ensimmäisessä vaiheessa on ollut 2 kertaa nyt lautakunnassa, niin nostin esille tämän, että nämä pilaantumiset, niin kuin maaperän pilaantumisen, ja sitä on nyt tutkittu, ja siinä ei nähdä niin suurta ongelmaa. Tällä hetkellähän se myös se jätelammikko laskee sinne luonnonsuojelualueelle. Et kyllä mä niin kuin näen, että meidän kannattaa kuitenkin ottaa tällaisia alueita näin hienolla paikalla järkevämpää, eli asumiskäyttöön, vaikka se maksaisikin vähän enemmän. Jes, Johannalla oli vielä. Kiitos. Mulla oli itse asiassa suoja-alueisiin ja myös tämän jätealueen rakentamisen. Suoja-alueiden osalta tässä itse asiassa mä pyysin jo puheenvuoron ennen kuin tuli yleisöpuheenvuoro tästä, että siellä on osassa alueita ne suoja-alueet hyvin pieniä, mutta sitten myös se teollisuusalue, niin siinähän ne, jotka tuossa on liikkunut paljon, niin muistaa, että siinä oli aika paljon tiheämpi kasvillisuus ja ryteikkö ja pienpuustoa aikaisemmin, jotka peitti teollisuusaluetta ja sekä siinä teollisuusalueella että ylipäänsä näillä alueilla, missä paljon ihmiset liikkuu myös, niin kuin, ei läpikulkuliikennettä, vaan virkistyskäytössä ulkoilee, siinä menee ladut, niin on tärkeää, että lisätään myös, istutetaan merkittävästi enemmän pensaikkoa puuta, jotta siinä säilyy semmoinen virkistysfiilis, vaikka tulisi teollisuusalueen sijasta taloja. Mutta kyllä mä näkisin myös, että nämä jätealueet on ihan järkevä rakentaa, puhdistaa se maa siitä. Se on, ne, jotka liikkuu, tietää, että se haju on myös aika epämiellyttävä välillä ja se, että sieltä valuu paljon. Yes. Kiitos. Ja oliko Ristolla vielä kommentti? Joo, ihan lyhyesti. Tämä Millan puheenvuoro oli tosi hyvä, kun hän kiinnitti huomiota tähän maaperään, että miten se on. Mutta tilanne on myös se, että Helsingistä ei enää löydy sellaista maata, jolleka voitaisiin rakentaa. Jos me mennään, sit mennään jonnekin semmoiselle alueelle, sitten me ollaankin jo luontoalueella. No kuka meistä sinne haluaisi rakentaa? Ei kukaan. Ja sen takia niin joudutaan tekemään näitä maanparannustöitä, jotta pystytään rakentamaan. Ja samaa mieltä nyt, mitä Johannakin tuossa toi esille, että kannattaa puhistaa ja sitten rakentaa vaikka sinne. Jes, kiitos. Oliko siellä vielä? Ei hyvä. Mennään seuraavaan. Tämä oli ja ehkä katsotaan, palataan, jos jää vielä aikaa, niin ja sitten Anders voi jatkaa tuosta. Joo, tällainen vakiokysymys, joka ei koske Viikkiä. Eli mikä olisi lääkkeesi kasvavalle segregaatiolle, joka on tullut jo vähän niin kuin puheeksi täällä, ja kehitykselle Helsingissä alueellisesti eri koulujen suhteen? Pitäisikö antaa enemmän tukea tarvitsevan alueen opettajille, maksaa esimerkiksi enemmän palkkaa? Vai mikä on oma ajatuksesi? Maija on vuorossa jo. Joo, kiitos. Tosi tärkeä kysymys. Ja mun mielestä Helsingissä me ollaan tehty myös paljon toimia, joilla tätä segregaatiota on onnistuttu ehkäisemään. Ja me ollaan nytkin sellaisella alueella, jossa on tietoisesti haluttu esimerkiksi tehdä tätä sekoittavaa rakentamista, eli että on omistusasuntoja, on vuokra-asuntoja, on näitä välimuodon asuntoja, jotta ei kävisi niin, että kaikki samanlaiset ihmiset on yhdellä alueella ja sitten toiset toisaalla. Ja mun mielestä tämä on tosi tärkeää. Mutta koulujen suhteen myös meillähän Helsingissä on esimerkiksi tämä tasa-arvoraha, jota ennen
ennen puhuttiin positiivisen diskriminaation rahoista, mutta käytännössä kyse on siis tarveperusteisesta rahoituksesta kouluille, ja niitä ohjataan sellaisille alueille, jossa tietyt parametrit täyttyy, eli tavallaan niin kuin sosioekonomisia ja muita työllisyystilanteeseen ja muuhun liittyvää. Eli ne koulut, joissa nämä tavallaan parametrit on heikommat, niin ne saa enemmän rahaa. Ja mun mielestä tämä on juuri oikein, ja näin pitääkin tehdä, jos me halutaan edistää tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta Helsingissä. Ja nämä on ollut itse asiassa ollut niin kannatettu, että tämä laajennettiin valtakunnalliseksi, tämä tasa-arvoraha, sen jälkeen, kun tämä oli ensin Helsingissä käytössä. Eli tätä tehdään jo, ja se on tosi hyvä juttu. Joo, mun tärkein vaaliteema on tämän segregaation vastainen taistelu. Mun mielestä niin kuin Suomen ja Helsingin niin kuin hienoin piirre on se, että meillä on eri tulotasoiset, eri taustaiset ihmiset pystyy katsoa toisiaan silmiin, puuhailee kaikkea yhdessä ja tukee toisiaan. Ja sitä tehdään esimerkiksi just sillä, että vaikkapa Hernesaareen on tulossa aivan luksusmahtava, siis sellainen niin kuin, tällainen alue, asuinalue. Sinne tulee 20% tuettua vuokra-asumista. Sama homma on toiminut jo Jätkäsaaressa, sama homma on täällä Arabiassa. Kun me pidetään nämä asumismuotojakauma sellaisena, että ei tule rikkaiden alueita ja köyhiä alueita, niin silloin meidän niin kun, tämä supervoima eli tasa-arvo ja se, että me voidaan yhdessä niin kun, elää kaikenlaisista taustoista riippumatta, se myös tukee meidän taloutta. Ja niin kun, tämä on mun mielestä sit toki rahaa myös sinne kouluihin, koska meillä on haastaviakin alueita ja silloin tarvitaan enemmän ammattilaisten voimaa. Kysymys koski sitä, että miten voisi tätä segregaatiota hillitä, niin en ole vakuuttunut siitä, että rakennetaan lisää tuettua asumista tai suunnataan pelkkiä resursseja niihin kouluihin, mutta siis tarvitaan resursseja niihin kouluihin kuitenkin, että en vastusta silleen, mutta jos mä nyt nostan tästä vaikka tämmöisen koulupoliisitoiminnan, että tuollahan on osassa koulussa aika huono tilanne, että tämmöinen koulupoliisiyhteistyö voisi olla järkevää. Ja nyt pitää katsoa, mitä mä oon kirjoittanut, en saa ihan selvää, mutta siis pidän tärkeänä sitä, että me pohdittaisiin vähän tässä kasvustrategiassa, että miksi näin on käynyt. Että ei sitten, kun ne alueet tarpeeksi eriytyy, niin onhan se nyt nähty, että ei sinne sitten enää ratkaisuja oikeasti löydy, kun ne eriytyy. Ja jos rakennetaan vaan niihin lisää näitä tuettuja asumista, niin asuntojen arvo sitten laskee. No niin. On päällä. Joo, älkää tipahtako tuoliltaan, mutta nyt kokoomuslainen Risto on täysin samaa mieltä, mitä Vasemmistoliiton Mai sanoi tuossa äsken tästä segregaation ehkäisystä, näitä hyviä juttuja ja toimenpiteitä, mitä me ollaan Helsingissä aika yksimielisesti eri poliittisten ryhmien kanssa tehty. Vielä nostan pari asiaa esille. Ensimmäinen asia on se, että kun näitä häiriöitä tulee, otetaan esimerkiksi Pukinmäen peruskoulusta, olette ehkä lukeneet, mitä siellä tapahtui, niin niihin vaan pitää nopeasti puuttua ihan välittömästi. Sitä ei pidä hyväksyä. Ja sitten toinen, ollaanko me epäonnistuttu Helsingissä missään? Ollaan Merirastilassa. Ja lopputulos on se, että Merirastila periaatteessa nämä asunnot sieltä puretaan, eli se ei ole vain koulukysymys, vaan se on aina koko alueen kysymys, että ei keskitytä siihen pelkästään koulujuttuun, vaan katsotaan koko aluetta. Jos se alue saadaan niin, että siellä pystyy elämään eikä ole tällaista segregoitumista, niin silloin myös koulut varmaan pärjää sillä aika hyvin. Kiitos. Joo, tässä hyvin paljon komppaan Ristoa ja Maita myöskin. Ja ajattelen myöskin, että no ensinnäkin se, että mihin rahaa pitäisi laittaa. No varmasti se pitäisi alkaa ihan neuvoloista, että mistä vanhemmat saa sitä tukea. Jos me puhutaan koulupoliiseista, mä ajattelen, että mieluummin laittaisi sitä rahaa siihen tukemiseen, eli ihan siitä ensimmäiset 1000 päivää, jotka on lapsille ne kaikkein tärkeimmät päivät, siitä lähdettäisiin. Ja sitten mä myöskin haluan nostaa kulttuurin vaikutusta tähän, että millä tavalla kulttuuri voi olla osallistua tähän työhön, että ei olisi segregaatiota, vaan yhtenäisyyttä. Kiitos. Tämä on minulle oikeastaan tärkeimpiä aiheita, minkä takia mä olen politiikassa mukana ja tietenkin niin kuin yläasteen
erityisopettajana tätä tosi paljon seuraan. Yksi kysymyksistä oli se, että pitäisikö opettajille maksaa enemmän palkkaa idän suunnalla tai muilla haastavilla alueilla. Itse asiassa opettajien vaihtuvuus näillä alueilla, missä meillä on nyt tasa-arvorahaa, on aika pieni. Ja sinne on vaikea päästä töihin, koska työ on itse asiassa niin kuin monella tavalla aika paljon helpompaa sen takia, että ryhmät on paljon pienempiä, on kouluvalmentajia, on erilaista tukea, avustajaresurssia, resurssiopettajia, erityisopettajia on enemmän. Meille tuli just Kampissa itse yläasteella, siirtyi matikan opettaja Itäkeskuksesta tuohon meille Ressun yläasteelle ja totesi, että tosi paljon haasteet lisääntyi ja työn kuormittavuus lisääntyi. Eli opettajien näkökulmasta tilanne itse asiassa siellä idän puolella on aika hyvä. Mutta segregaation osalta on aivan valtavasti ratkaisuja, joita Helsinki voisi tehdä, jos halua olisi. Tietenkin pienet ryhmät on yksi ja rakentaminen on yksi. Meillä on myös tehty paljon nyt ratkaisuja, että meillä on yhdistetty yhtenäiskouluiksi. Ja tässä on nähty se, että monet häiriökäyttäytymisen muodot, päihteet siirtyy jo ala-asteelle. Semmoinen rakenne, missä on hallinnollisesti yläaste ja ala-aste samassa, mutta rakennukset ja pihat on erillään, on itse asiassa aika turvallinen paikka. Pystytään paljon strukturoidummin vetämään se murrosikä alkuun. Ja tämä on yksi, missä me pystyttäisiin tekemään paljon. Yes, tämä on nyt niin mun lemppariaihe, että mä sanon tässä nyt silti vielä sen, että meidän on myös muistettava, että lapsia ja nuoria on joka koulussa, joka alueella sellaisia, jotka voi huonosti. Tällä hetkellä lastensuojelu ei pysty vastaamaan, ennaltaehkäisevät palvelut ei pysty vastaamaan, ja niillä alueilla, jotka ei saa tasa-arvorahaa, niin myöskin lapset jää paljon useammin tällä hetkellä vaille lain oikeuttamaa tukea. Yes, kiitos. Hyvä. Ja sitten vielä kulttuuriskysymys. Tässä on tämmöinen kysymys, että mikä olisi kulttuuritoiminta ja teko, mikä nostaa tai pitää olettamus Helsingin kulttuuritoiminnan maamme kärjessä, ja voi ajatella myös globaalisti, vaikka niin kuin ainakin tässä lähiseudulla, että vaikka lähivaltiot muita, että esimerkiksi Tampere nostaa monessa asiassa päätään, sielläkin kulkee raitiovaunu niin kuin täälläkin, ja siellä on kaikkia esimerkkinä kulttuurijuttuja, se on suosittu, hehkutetaan monessa paikassa, ja se on kiistatta esimerkiksi maamme saunapääkaupunki, että siellä on yleisiä saunoja paljon enemmän kuin Helsingissä, ja semmoisia edullisia minne on helppo mennä ja päästä ja muuta, ja hehkutetaan ympäri maailmaa, ja tuleehan sieltä se Manserokkikin vaikka esimerkiksi. Ja sitten noita tapahtumia ja muuta, saatetaan olla, että Helsingissä ei välttämättä isoja paikkoja, niin saatetaan pitää vaikka Tallinnassa ja muuta, tai jossakin muussa kaupungissa. Että semmoinen kysymys, mikä on sitten toiminta ja teko, mikä pitää siinä sen kärjessä? Se oli Sami vuoroko se nyt oli? Mä olin viimeksi. No ihan voissakin. No mä voin aloittaa. Mä voin aloittaa, kun mä nyt tuo kulttuuripuolella on pyörinyt. No ensinnäkin, nythän Helsingissä avataan taas tämä Helsinki Areena, joka on kyllä hyvin tärkeä asia siinä, että meillekin tulee näitä valovoimaisia tähtiä ympäri maailmaa, ja sehän aina tietenkin elvyttää koko ravintola ja ylipäätään turistipuolta täällä Helsingissä. Se on yksi asia. Sitten se, että tuetaan, mitä mä tiedänkin, että Helsinki tukee kulttuuria hyvin paljon, se on hienoa, koska silloin ne liput pysyy semmoisessa summissa, että on mahdollista käydä teatterissa, käydä konserteissa ja näin poispäin. Mutta mä ehkä myöskin hakisin sitä, että musta tuntuu, että kulttuuri aika usein on niinku erillään muusta yhteiskunnasta. Meillä on yhteiskunta tässä, sitten meillä on kulttuuri siinä. Että se on joku tämmöinen asia, joka silloin tällöin käydään vähän kurkkaamassa. Mutta jos me nostettaisiin sitä kulttuuria siihen keskelle sitä niin kuin päätöksentekoa, että kulttuuripuoli on mukana tekemässä päätöksiä, millä tavalla me voidaan käyttää näitä aika monia työttömiä kulttuurityöntekijöitä tällä hetkellä semmoisiin vaikka hyvin ympäristö- tai yhteisöllisyyteen koskevia asioihin, myöskin integraatio ja näin poispäin, niin mä ajattelen, että se voisi myöskin nostaa Helsingin profiilia. Hyvä. Kiitos. Johanna? Ne oli tärkeitä. Mä sanoisin, että järjestöavustukset ja nämä kulttuuritoiminnan avustukset Helsingissä, niitä pitäisi korottaa, koska tällä hetkellä meillä on tilanne, että jos me tuetaan niitä, mitkä meillä on osoittautunut tosi hyvin toimiviksi, niin meillä ei ole varaa tarjota uusille toimijoille.
Eli semmoinen niin kuin uuden toiminnan tukeminen myös tärkeää. Ehkä niitä pitäisi jotenkin jakaakin erilleen. Mutta mä sanoisin, että myös se, että olisi asukastalot kaikissa kaupungin osissa, nuorisotalot kaikkien yläasteiden lähistöllä, ne on kaksi semmoista, että pystytään myös semmoista matalamman kynnyksen kulttuuria, pienempää toimintaa tukemaan, tarjoamaan tiloja omaehtoiselle toiminnalle. Kiitos. Joo, no, nyt tällä kaudella, kun hallitus on leikannut kulttuurista, niin Helsinki ei ole pelkästään kompensoinut näitä, vaan mehän ollaan kasvatettu kulttuurin rahoitusta siis 4, mikä on ollut Helsingissä poliittinen tahto ja poliittista päätöksentekoa. Eli tämä on ollut merkittävää. Ja totta kai pääkaupunki on myös kulttuurin pääkaupunki, ja mun mielestä täällä hyvin tuli esille se, että se on niin kuin talouden osa siinä, missä muutkin talouden osat, että sillä on valtava niin kuin taloudellinen ja työllistävä merkitys myös, ja sellaisena toki Helsinkikin sen näkee. Tässä oli hyviä sit näitä nostoja. Mä nostaisin esimerkiksi tämän prosenttiperiaatteen, jota Arabianrannassahan on käytetty silloin, kun tämä on rakennettu. Eli se, että jos kaikessa rakentamisessa sitouduttaisiin siihen, että 1% käytetään kulttuuriin, niin meillä olisi enemmän näin upeita kaupunginossia kuin mitä Arabianranta on. Mutta mä lisään vielä siihen sen, että sen ei tarvitsisi tarkoittaa siis vaan tällaista niin kuin kiinteää taidetta, vaan sitä voitaisiin käyttää juuri myös tällaisiin niin kuin yhteisöllisiin esittävään taiteeseen ja näin poispäin. Mutta meillä on tehty myös paljon muuta. Me ollaan avattu kirjasto Kalasatamaan, kun nytkin vaalikoneissa kysytään, että pitäisikö kirjastoista leikata, niin tämä on niin kuin mun mielestä se iso juttu, että me pystytään olemaan vastavoima tälle leikkauspolitiikalle myös kulttuurin saralla. Kiitos. Sitten Sami. Mun mielestä taas tämä on aina kiinni. Mun mielestä tässä on tullut paljon hienoja pointteja siitä, että mikä kertoo siitä, että miksi on mahtavaa, että meillä on tällainen oma kaupunki kuin Helsinki. Voidaan tehdä vastaan esimerkiksi tämän hetken hallituksen aika lailla joka puolelta kurjistavaa politiikkaa, myös kulttuuria leikkaavaa politiikkaa. Sitä vastaan. Me voidaan tehdä täällä hienompia juttuja kuin mitä Suomessa muualla. Me voidaan olla edelläkävijöitä. Ja Helsinki Areena on tietysti, tai mikä se nyt nykyään onkaan, joku Pasila Areena tai joku, ei ainakaan Hartwall, niin se on hieno juttu, että se avataan. Meillähän on rakentumassa tänne myös todennäköisesti, se nyt on vielä vaiheessa, Helsinki Garden Töölöön. Ja sitten on myös ajatuksia siitä, että tulisi myös jotain areenaa tuonne Suvilahteen. Että tässä on monta hanketta näistä niin kuin erilaisista tapahtumatiloista. Mä haluaisin ehkä nostaa just kirjastot, mitkä sä jo mainitsit. Kirjastot ja sellaisen niin kuin matalan kynnyksen kulttuuritekemisen niin kuin paikkoina esimerkiksi lapsille ja nuorille. Ja sitä toimintaa mä lähtisin ehkä vielä enemmän niin kuin panostaa Hyvä, siihen. Kiitos Teemu. No mä ajattelen, että meillä on pääkaupunkina tämmöiset perusfasiliteetit aika hyvät niin kuin kulttuuriin ja kulttuurin tekemiseen, ja näin pitää tietysti olla. Mä vähän palaan siihen rakentamiseen sen verran, että mä oon vähän silleen huolissani, että miten se vaikuttaa kulttuuriin. Mä oon itse tämmöisen saunakulttuurin ystävä, ja tässä Arabianrannassa on sellainen kuin Sompa-sauna, joka on nyt joutunut aika monta kertaa muuttamaan rakentamisen tieltä. Niin tämmöinen, että sanotaan, että mä ajattelen myös niin, että kulttuuria ei välttämättä tehdä aina rahalla, että sen tekee ihmiset. Ja tässä on nyt vaikka loistava esimerkki, että kun ihmisiä on tekemässä sitä, niin sitten tulee vähän haasteita, mutta siis tämmöiset perusfasiliteetit Helsingillä on kunnossa ja pitää olla. Ja Hartwall tai Helsinki Areena, sen olisin myös sanonut, mutta mä nostan vielä yhden asian, menee jo vähän liikunnan puolelle, mutta sivuaa tätä teemaa. Eli mun mielestä esimerkiksi koulujen ja urheiluseurojen välillä voitaisiin panostaa tai tiivistää tätä yhteistyötä, ja esimerkiksi huipulle tähtäävien urheilijoiden osalta niin heille voisi pienen panostuksen maksaa, että se olisi tämmöistä kansallista urheilun tukemista, että monia pieniä lajeja, esimerkiksi judossa, mistä oma tausta. Kiitos Risto vielä sitten.
Joo, nämäkin on tärkeitä tietysti, mitä tulee näitä suuria tapahtumia tänne kaupunkiin, mutta kyllä mun mielestä kuitenkin loppujen lopuksi tärkeämpää on se, että luodaan mahdollisuuksia paikallisille toimijoille. Ja nythän me ollaan täällä just yhdessä semmoisessa tilassa, eli Artovahan järjestää kaikenlaista tapahtumaa tällä alueella, ja se on niinku tärkeää. Kaupungin tehtävänä ei ole tehdä näitä kaikkia juttuja, vaan mun mielestä hienoin määritelmä, mitä olen kuullut kaupungille koskaan, on se, että kaupunki on mahdollisuuksien luoja. Mahdollisuuksien luoja asukkaille, järjestöille, yrityksille ja muille, niin silloin me saadaan tästä elävä kaupunki. Silloin syntyy kaikkein parasta jälkeä. Kiitos. Mä ottaisin tässä ihan sellaisen välipuheenvuoron, joka lähtee siihen kysymykseen sisäänrakennetun kompaan, milläs hakataan manse. Minulla on siihen 2. Yksi on erään apulaispormestarin toissapäivänä kertoma. Helsinki on ainoa olympiakaupunki maailmassa, jonka kaikki olympiakentät, olympiaasutukset, olympialaitteet on vielä olemassa. Tehdään Helsingistä olympialaisten muistokaupunki tai huippukaupunki. Sitten sellainen toinen vähän niin kuin toiseen suuntaan. Me olemme nyt Suomen vanhimman pääkaupungin, tai Suomen pääkaupungin vanhimman osan reunoilla. Eli vanhasta Helsingistä todella tehokas kulttuurimuisto, joka hakkaa manselaiset muutamalla 100 vuodella. Kiitos. Ja unohdit kuitenkin, että myös Helsingissä on maailman pohjoisin metroasema Mellunmäessä. Yes. Kiitos. Ihan niin kuin pika yleisökysymys, jos tulee. Mutta jos ei tule, niin sitten ei tarvitse tulla. Mutta hei, kiitän kaikki, koska meillä on aika tarkkaa, koska paneelistilla on varmaan kiire seuraavaan paikkaan. Yleisaika ei välttämättä ole, mutta... Joo, mulla ei ole mikään kiire. Mä jään tänne juttelemaan, jos ihmiset haluaa tulla juttelemaan. Okei, mutta jos haluaa joku esittää kysymyksiä, niin tulkaa esittää sitten. Kiitoksia. Tämä on mun elämäni ensimmäinen vaalipaneeli, jota mä seuraan. Mä tulin tietoisesti tänne ja yhdestä syystä. Mä oon asunut tällä alueella 50 vuotta ja käynyt sitä ennen kouluni tuossa Käpylässä. Mä oon itse arvostanut aina tätä aluetta nimenomaan Helsingin syntypaikkana. Tämä on sitten, kun täällä asunut pitkään, niin on huomannut sen, että tämä on myös Suomen kunnallistekniikan syntyaluetta. Eli tuohon Vantaajoen rantaan, siihen Lahdelmaan rakennettiin aikanaan ensimmäiset vedenpuhdistamot, jotka on sitten palvellut koko kaupunkia. No ne vedenpuhdistamot ja siinä vieressä oleva tekniikan museo ja kaikki yleensä sen alueen ympärillä olevat vanhat rakennukset, nehän on suojeltu. Ne on niin kuin valtakunnallisesti tärkeitä rakennettuja kulttuuriympäristöjä. Nyt kuitenkin on liikkeellä, ja erittäin valitettavaa, että näin on, valtuustoaloite, jonka mukaan pitäisi tämä pato purkaa. Ja se patohan sattuu olemaan sen koko rakennetun kulttuuriympäristön ydin. Ja sen ympärille on alkanut syntyä sitä teollisuutta, värjäämöjä, sahoja ja sitten voimalaitoksia, vedenpuhdistamia. Eli ilman sitä patoaluetta ei ole syntynyt sitä teollisuutta. Mä edustan semmoista ryhmää, joka haluaa suojella sen padon ja haluaa arvostaa sitä Helsingin vanhaa kulttuuria, jota me ei itse oikein aina hirveän hyvin osata arvostaa. Ja nyt mulla olisi kysymys. Mä aloittaisin Mai sinusta, jos sopii. Oletko valmis puolustamaan tätä patoa vai purkamaan sen? Hyvin nopeat vastaukset, kiitos. Joo. Mun mielestä tämä on just sellainen asia, missä eri arvoja tavallaan on vastakkain. Ja mä edustan taas sitä ryhmää, että mä ajattelen, että tämä ekologinen kriisi on meidän aikamme suurin ja akuutein kriisi. Ja esimerkiksi ympäristöjärjestöt on sitä mieltä, että se olisi luontoteko, jos sen padon purkaisi. Ja se olisi tavallaan historiassa vielä pidemmälle menevää aikaan ennen sitä patoa. Ja mä ymmärrän, että se, niin kuin mäkin rakastan tämän alueen tätä historiaa ja tätä niin kuin, melkein kaikkea tässä alueessa, mutta että mä niin kuin aidosti ymmärrän ne argumentit sen padon puolesta. Ja esimerkiksi meidän ryhmässä tästä on erilaisia painotuseroja, mutta mulle viime kädessä se ympäristöarvot painaa enemmän vaakakupissa ja sen takia mä oon enemmän sitä mieltä, että se pato pitäisi purkaa. Kierretään Johannan suuntaan nyt.
Tämä on hirveän vaikea kysymys. Mä tykkään siitä padosta ihan hirveästi ja mä kuljen sitä suihkusiltaa koirien kanssa myös itse asiassa aika usein sekä kesällä että talvella. Se on hirmu kaunis nyt myös valaistuna. Ja kyllä toi on semmoinen kohta, mikä mulla riipii, että mä niin kuin oon paininut paljon sen kanssa ja samalla tavalla kuin Mai varmasti tässä alueella asuvana, niin on sitä mieltä myös, että se taimenten kutu ja se, että palataan siihen. Toki siis, jos katsoo niin kuin aluetta myös historian näkökulmasta, niin siinä on ollut koski, jonka varteen Helsinki on lähtenyt rakentumaan ja se on paljon uudempaa sitten toi teollisuus. Mutta se, että sen purku niin, että sitähän on selvitetty myös, että jos se niin kuin reunustat jättää, niin että sitten näkee sen historiallisen vaikutuksen jollain tavalla tai että mitä siinä on ollut. Mutta kyllä mä niinku, vaikka se mulle itselle on surullinen, koska mä tykkään siitä alueesta ja käyn siinä paljon ja käyn paljon katsomassa, niin mä niinku koen, että se on välttämätöntä ehkä taimenten kannalta purkaa. Kiitos. No mä oon oppinut tässä, että kun hakee tai on mukana kuntavaaleissa ja hakee valtuustoon eikä tiedä jostain asiasta mitään, niin on hyvä sanoa, että en tiedä tarpeeksi paljon tästä asiasta, niin en uskalla vastata, vaan kuuntelen isolla korvalla ja menen kotiin lukemaan. Kiitos. Suurkiitos. Olen kannattanut sitä, että tehdään näitä selvityksiä ja ollut äänestämässä niistä. Ja nyt mun mielestä se koko asia on vielä vaiheessa ja ne on kesken, niin sen takia en ota vielä tässä vaiheessa kantaa, mutta mun mielestä myös nuo perusteet, mitä kerroit äsken tuossa, niin ne on oikein hyviä, mutta näin tässä vaiheessa. Teemu? En tiennyt, että tällainen valtuustoaloite on olemassa ja siis en kannattaisi padon purkua, että muistan, että lapsena ollaan siellä käyty perheen kanssa kävelyllä ja ulkoilemassa ja taidettu vähän onkeakin siinä heitellä, eli jos olisin päättämässä, niin en kannattaisi purkkamista. Mä oon ollut hyvin aktiivinen tämän padon purkamisessa ja käyttänyt siihen paljon aikaa. Ja mä oon myös ollut tietysti huolissani siinä, koska oon asunut siinä, käynyt joka päivä siinä padolla ja muuta, että miten se saadaan purettua silleen, että siitä ei tule katastrofi tai ettei se tuhoa niitä historiallisia arvoja. Ja pitkällisten pohdintojen ja keskustelujen kautta on tullut nyt aika hyvin selväksi ja nyt myös selvitysten kautta, että tällaisilla pohjapadoilla me pystytään esimerkiksi hallitsemaan se vedenpinnan lasku yläjuoksulla. Ja tämä ei ole pelkästään taimen, vaan tässä on sitten erilaisia vaellussiikoja ja kaikkia muita, jotka ei voi käyttää näitä kalaportaita niin hyvin kuin ne voisivat vapaassa koskessa. Ja mulle on ihan päivänselvää, että mä haluan, että kun se tehdään tyylikkäästi se padon purkaminen, niin mulle vesiluonto on sen, menee sen edelle. Et meillä on Vantaankosken monimuotoisuus ajaa mulla tässä kohtaa historiallisten arvojen Johannalla ohi. Oli tähän joku. Niin mä meinasin vielä nostaa esille nämä selvitykset, että tässä toki se, mitä on paljon pohdittu, että millä tavalla se vaikuttaa vedenpintaan pidemmällä, sitten ei ihan tässä Vanhakaupungin kohdalla, että esimerkiksi Pikkukosken uimarannan osalta, että karkaisiko siellä vesiraja kauemmas. Ja nämä on sellaiset selvitykset, joita on nyt tehty, että niin kuin Sami tuossa sanoi, että näyttäisi siltä, että vedenpintaa se ei merkittävästi muuttuisi, mutta paljon siinä on teknisiä ratkaisuja myös, joita joudutaan tekemään. No ihan yleisöhuomautuksena voin, että ihan Arabianrannan puistosuunnitelmassa 2030 alkaen lukee selvin sanoin kirjoitettuna, että vanhan kaupungin lahtea kuormittaa tällä hetkellä hyvin paljon Vantaanjoki ja siis vanhan kaupungin lahden meriekologinen tila on välttävä. Ja Vantaanjoen pääasiallisena kuormituksen syynä on esimerkiksi jätevesilaitosten ylivuodot. Ja ennen kuin, itse ainakin sanoisin, että ennen kuin tämä asia on hallinnassa, voidaan unohtaa se padon purku, koska kyse on kuitenkin historiallisesta muistomerkistä ja sellaisesta historiallisesta juontumasta, joka on se ainoa meidän kosketus keskiaikaan tällä alueella. Yksi vielä.
Joo, siis mä oon Anki Jansson ja asunut nyt 10 vuotta suurin piirtein tällä, mutta mä en ole lukenut kaikkia näitä selvityksiä, mutta mä oon ollut tällä alalla niin kuin 50 vuotta. Ja yksi asia, mikä tuli tässäkin esille, puhuttiin pohjapadoista muista, mutta mä oon esimerkiksi myöskin mukana sellaisessa epävirallisessa tai virallisessa, mikä se lieneekään, mutta virtaavien vesien ennallistamisryhmä, joka toimii Syken alla. Ja yksi asia, mikä on multa jäänyt kokonaan, onko mennyt ohi tai ei ole käsitelty, on se, että on olemassa myöskin ratkaisuja, millä nämä kalat ja kalojen kulku voisi ihan hyvin turvata tätä nykyistä koskenhaaraa esimerkiksi tekemällä, mutta mä en ole nähnyt mitään sellaisia juttuja, että mitenkä tähän olisi purettu, mitä olisi selvitetty se, että millä tavalla tätä voisi tehdä. Oliko siihen, voi antaa lyhyet kommentit? Joo. Ihan lyhyt kommentti vielä. Ensinnäkin rauhoitan sen verran, että tämä ei ole vielä missään kaupungin budjetissa, ei pitkänkään aikavälin budjetissa tämä patokysymys, ja siitä varmaan keskustelu vielä jatkuu. Ja tuo oli hyvä, että nostit nämä kalaportaat esille, niitähän on toimivia portaita eri paikoissa, esimerkiksi Virolahdella ja sitten samoin Kotkassa Korkeakoskella tulee heti ensimmäiseksi mieleen, ja niitä löytyy myös monesta muusta paikasta. Yes, joo. Mä en missään tapauksessa, jos sä oot siinä virtaavien vesien ja oot ekologi, niin en lähde tietenkään niinku kyseenalaistamaan, vaan mielellään kuulen tämän jälkeen, että mitä sulla on siitä mielipiteitä, tai siis tietoa, ei mielipiteitä. Se erottaa asiantuntijat ja poliitikot. Mutta se on ongelmallinen nyt niinku kaikkien niiden tutkimusten mukaan, mitä mä oon lukenut, niin ne tämänhetkiset kalaportaat, mitkä siellä on nyt siinä, onko se nyt hetkinen, Itä- vai Länsihaara? No jompikumpi. Itähaara. Että sieltä ei pääse kaikki nämä vaelluskalat nousemaan. Ja sitten siinä on myös tällainen pieni, tai siis aika, ei pieni mun mielestä iso ongelma, että siihen kuolee siihen patoon paiskautumalla aika paljon kaloja. Ne ei niinku löydä siitä, niinku sitä reittiä, se ei ole luontainen niille. Ja tämä on niinku kaikin puolin siinä mielessä hankala asia. Ja sitten ylipäätänsä siis Suomessa ja maailmalla tämä tällainen virtavesien vapauttamisvimma tai ihana asia, mikä se mun mielestä on aika hyvin nyt levinnyt, että meillä on myös Tikkurilassa on tehty tällaisia juttuja ja meillä on tehty Karjalassa, Parikkalan lähellä ja joka puolella muualla ja yhtäkkiä meillä vaelluskalat pääsee takaisin jokiin ja se on mun mielestä äärettömän tärkeä asia tällä hetkellä, kun meillä on luontokadot ja muut. Yes. Tuliko vielä yksi kommentti? Ihan siitä, että oli puhetta näistä tutkimuksista. En tiedä kuinka moni olette lukeneet sitä, mutta vuodesta 2021-2024 niin on tehty sellaista Vantaanjoen nousututkimusta, jossa ilmeni, se oli mahdollista sen takia, että tuo kruunusillat tuolla oli rakenteilla ja haluttiin selvittää, että miten ne vaikuttaa kalojen liikkeisiin. Niin siellä merkittiin tällaisilla erilaisilla välineillä ja tutkimusmenetelmiä eri käyttäen kaloja, 80 kappaletta, ja kävi ilmi, että 81% kaikista niistä merkityistä kaloista selvisi koskista itähaaraa pitkin ylös. Eli se itähaara toimii. Siinä oli taimenia, siinä oli lohi, siinä ei ollut ankeriaita, siinä ei ollut siikoja, koska nämä kalatutkijat oli sitä mieltä, että jos tuohon rakennettaisiin niin pitkä koski, että siika siitä nousisi, niin se pitäisi rakentaa tuonne Pikkukoskelle saakka, koska se nousukulma, minkä siijat vaatii, on alle 2%. Ja nyt tämä Sitovisen viimeinen selvitys, joka tehtiin, niin se lähti siitä, että se nousukulma olisi huomattavasti korkeampi. Ja silloin siijat ei edes siitä ratkaisusta pääse läpi. Mutta mun kysymykseni, mä en halua tähän paneutua enemmän, koska muut ei välttämättä ole kiinnostunut tästä. Voinko mä luottaa siihen, että jos mä lähetän teille tietoutta siitä tutkimuksista, joita on tehty tästä yli 500,000 verran Helsingin kaupungin aloitteesta, niin te tutustutte niihin.
Ettekä vaan kato etusivua ja viimeistä sivua, koska on käynyt ilmi, että aika monet poliittiset päättäjät ei tutustu siihen materiaaliin. Eikö se ollut ministeri Juuso, kun sanoi, että ei hän oikein ehdi lukea kaikkea? Niin tästä löytyy selvityksiä ihan vuodesta 2016 alkaen. Saanko teidän tiedot, niin lähetän tämän tilaisuuden jälkeen. Kuka on valmis lukemaan näitä? Saako antaa yhden vinkin vielä, että koska siellä on laaja materiaali ja meille tulee hirvittävä määrä erilaista postia koko ajan, niin ne on ollut kaikkein parhaita, missä on tällaiset hienot yhteenvedot ollut ja muuta, niin semmoinen. Jos et ole lupasit tekemään, niin mä luen sen ja sitten tentin sulle vielä tämän lukemisen. Hyvä. Olisi kelläkään vielä siihen kommenttia? Mutta ehkä kelläkään täällä enää olla yleisökysymystä. Ei. Kiittää paneelista. Oli tosi kiva paneeli ja oli tosi hyvin. Tosi hyvä. Yleisöllä oli paljon kysymyksiä. Nyt vielä kerittiin esittää yleisökysymyksiä. Oli sellainen kiire, että yleisökysymyksiä vähän vähemmälle. Eli kiitoksia teille kaikille ja kiitoksia kuvaajille, että Ivan ja Lukas kuvasi täällä. Ehkä laita linkki sitten, kunhan ne johonkin sen laittaa, mihin nyt laittaakaan YouTubeen. Joo, ja sitten voitte vaihtaa yhteistietoja sitten, vaikka. Mutta kiitoksia kaikille, oli tosi hyvä paneeli ja tosi mukava, kun päästi kaikki paikalle. Yes. Minunkin puolestani suuri kiitos ja noin niin kuin vain osittain helsinkiläisenä, niin toivon suuresti, että tässä pystytään hakkaamaan manse kerrankin.